Tervehdys. Moi moi. Moi. Terve Maria, mitä Moi. kuuluu? Ihan hyvä. Joo, moro Igor. Oliko sulla työpäivä tänään? Joo, kyllä. Olen tullut kotiin heti. Okei, no niin, se on kuitenkin ohi. Onko sulla vapaa viikonloppu? Joo, onneksi. No niin, hyvä. Mahtavaa. Joo. Terve Lena. Moi Lena. Moi. Missä kaupungissa sinä olet? Olen Helsingissä. Okei, sä olet Suomessa ja Helsingissä. No niin, mahtavaa. Hyvä. Ja Maria, moikka. Moi. No niin, nyt kuuluu ääni. Mitä sulle kuuluu? Ihan hyvin, kiitos. Hyvä kuuluu. Joo, hyvä. Katsotaan, siellä on Marina, moikka. Moikka. Moi, missä kaupungissa sinä olet? Asun Raumalla. Okei, sä olet Raumalta. Joo, hyvä. Onko Raumalla myös sateista niin kuin täällä Turussa? Tänään ei ole sateista, mutta koko päivä pilvistä. Joo, okei. Mä koko ajan odotan, että mä voin mennä ulos, että sade loppuu. Hyvä, tervetuloa mukaan. Ja siellä Fosia vielä avaa mikrofoni ja kysytään, moikka Selin, mitä kuuluu? Moi, kuuluu hyvää, kiitos. Mä olen ulkona taas kävelemässä. Okei, no niin. Mites siellä, onko kuuma? No joo, mun mielestä on vielä kuumaa. Yli 25 astetta vielä. No niin, joo. Vähän liian kuumaa mulle. Joo, mikä sulle on semmoinen paras? No paras olisi ehkä 15 astetta. Okei, joo. No se on sellainen, missä mä luulisin, että meillä on tällä hetkellä aika lailla sellainen 15 astetta. Katsotaan. Kuulostaa hyvältä. Joo, en ole katsonut. No 18 on Turussa tällä hetkellä. Hyvä. Tervetuloa kaikki ja Fosia saa ehkä äänet hetken kuluttua sieltä toimimaan. Mä luulen, että et kuule vielä. Me jatketaan vielä Sisunautti-kirjasta lukua Terveys ja hyvinvointi. Raisan kanssa aloitettiin maanantaina siitä, eikö tiistaina, ja mä katsoin, että oli tilannetehtäviä ja lämmittelytehtäviä. Niin nyt mennään eteenpäin ja katsotaan, mitä ehditään tunnin aikana. Mulla on täällä nämä tilannetehtävät auki, mutta me hypätään niiden yli ja mennään ihan heti tänne, otetaan. Siinä on kertomisen tehtävät. Mulla on nämä nyt tässä slaideilla, mutta jos sulla on kirja, niin kirjassa katsotaan, millä sivulla nämä ovat. Se on sivu 47 tällä Sisunautti-kirjassa, että jos jollakin on kirja ja haluaa katsoa sieltä mieluummin. Tässä on nyt kolme tehtävää ja lähdetään rakentamaan tätä kertomista, tarinaa. Ehkä yhdessä teitä on niin monta tässä paikalla, niin otetaan yksi kerrallaan ja mä kysyn joltakin teistä ajatuksia ja sitten voitte täydentää toisten kertomusta. Voi kertoa vähän lisää. Koitan laittaa tämän niin, että näette sen oikeasta kohdasta. Noin, hyvä. Eli nyt ehkä ehditte vähän jo silmäillä näitä teemoja.
Jos menette kielitestiin, niin nämä on vain sellaisia vihjekysymyksiä. Eli ei tarvi vastata kaikkiin kysymyksiin, vaan nämä ehkä auttaa sua kertomaan jotakin siitä aiheesta. No niin, nyt Fosia, sä sait myös äänen. Moikka. Tervetuloa Fosia mukaan. Moi. Moi, mitä kuuluu? Hyvä kuuluu, entä sinä? Kiitos. Hyvää kuuluu. Perjantai-päivät on aina mukavia. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten Mai. Mai Moikka. myös. Moikka. Tervetuloa myös. Missä Terve. kaupungissa sinä olet? Asun Helsingissä nyt. Okei. No niin. Hyvä. Meillä on täällä pääkaupunkiseutu hyvin edustettu tänään. Joo. Hienoa. Ehkä tehdään niin, että Maria, sä voisit aloittaa ja voisitko sanoa ensin, että mikä näistä aiheista kiinnostaisi sua eniten? A, B tai C? Mikä aihe minä valitsen? Mikä sinua kiinnostaa? Mikä olisi numero yksi näistä? Minua kiinnostaa aihe A, mutta luulen, että tosi vaikea. Ei se haittaa. Ei, Joo. joo, ei haittaa. Me voidaan aloittaa A:sta ja sä voisit ehkä vähän aloittaa sitä ja sitten voidaan tehdä niin, että vaikka Igor, sä voit jatkaa. Eli Joo, joo, Maria aloittaa ja Igor jatkaa ja sitten vielä toiset voivat täydentää. Eli ei tehdä nyt sillä tavalla kellon kanssa, vaan rakennetaan yhdessä. Eli kerro Maria esimerkiksi, miten sä pidät huolta siitä, että sun mieli voi hyvin. Niin ole hyvä. Miten? Mielestäni huoltaminen mielenterveydestä kuuluu esimerkiksi tarpeeksi liikenneitä ja sitten positiivisia tunneissa. Ja myös on tärkeää, että ihmisellä on ilmapiiri, esimerkiksi perhe tai ystäviä. Ja minä luen, että mielenterveyden, että meidän tautu huolta mielenterveyden, koska mielenterveys vaikuttaa koko ihmisen elämään. Kyllä. Joo, kiitos. Ja mä pikkusen fiksaan tuolta vielä pieni hetki. Otetaan. Eli mielenterveyden huoltamiseen kuuluu esimerkiksi, että on tarpeeksi liikuntaa ja saa positiivisia tunteita tai on positiivisia tunteita, on semmoinen hyvä ilmapiiri perheessä ja ystävien kanssa. Ja se ei ole automaatio, vaan sitä täytyy huoltaa. Se vaikuttaa koko ihmisen elämään. Tosi hieno aloitus. Kiitos. Kiitos, Maria. Ei ollut niin vaikea aihe. No, sitten ehkä Igor, sä voisit jatkaa. No Katsotaan. joo, kyllä. No mun mielestä meidän mielenterveys on ihan tärkeä asia, koska se vaikuttaa meidän kokoelmaan ja meidän tulevaisuuteen.
Mielenterveydestä riittää kaikki, no riittää paljon asia esimerkiksi meidän työ, meidän perheen suhteen ja en tiedä, esimerkiksi meidän ympäröiden tunnelma vaikka. On ihan tärkeä, no mun mielestä tärkein asia mielenterveyden hoidossa on vuorokauden rytmi esimerkiksi, ja se tarkoittaa, että meidän täytyy nukkua tarpeeksi ja meidän täytyy no, meidän ruokahalu on myös tärkeää. Ja en tiedä, no, ja myös ei pitää unohtaa, että liikunta on ihan vaikuttaa ihan tärkeästi meidän mielenterveyteen. Siksi kaikille täytyy harrastaa urheilua esimerkiksi. Hyvä, kiitos. Ja mä tsekkaan vielä. Eli mielenterveys on tärkeä, koska se vaikuttaa meidän elämään ja tulevaisuuteen. Tarkoititko sitä niin kuin siihen elämän kokonaisuuteen, koko elämään? Joo, kyllä. Joo. Ja siitä riittää paljon asioita vai tarkoittaako tämä sitä, että mielenterveys vaikuttaa tai mielenterveyteen vaikuttaa työ, perhesuhteet? Mä ehkä vaihtaisin tähän toisinpäin. Eli mielenterveyteen vaikuttaa monet asiat. Toi riittää sana on ehkä niin kuin sulla on jotakin ja sitten Minä varmaan haluan, ei riitä tai ei riippu. riippuu, okei, Joo, kyllä. joo, mielenterveys riippuu, joo, se Anteeksi. olisi ihan, joo, kyllä. Voisi sanoa, että mielenterveys riippuu monista asioista, työstä, perhesuhteista, joo, se on hyvä tapa myös, joo. Mutta sitten mielenterveys vaikuttaa, no vaihdetaanpa niin päin. Mielenterveys riippuu monista asioista. Meidän työstä, koska se on hieno lause, perhesuhteista, tunnelma. Joka ympäröi meitä. Joo, no silloin se on looginen ja antaa oikean ymmärryksen. Ja hoidossa on tärkeää vuorokauden rytmi. Tosi monet, varmaan sä olet lääkäri, niin sä seuraat unitutkimusta ehkä, niin tosi paljon. Monet sairaudet varmaan johtuu just siitä, että ihmiset Niin, kyllä, totta kai. ei nuku tarpeeksi. Täytyy nukkua tarpeeksi, syödä, säilyttää ruokahaluja. Tämä oli seisti. No joo, kyllä. Joo. Joo, niin. Eli tarkoititko tässä, että syödä säännöllisesti? Joo, kyllä. Joo. Joo. Hienoa. Hyvä. Kiitos. No nyt ehkä moni siellä ajattelee, että haluaisin lisätä tähän johon jotakin. Haluatko lisätä tähän sinun oman ajatuksen vielä? Haluatko kommentoida vielä tätä kohtaa A? Joku uusi näkökulma, erilainen.
Joo, en tiedä, onko tämä uusi näkökulma, koska sekin liittyy terveyteen, mutta tuli mieleen, että kannattaa tosiaan pitää huolta mielenterveydestä, koska se vaikuttaa fyysiseen terveyteen myös. Nimittäin se voi aiheuttaa psykosomaattisia oireitakin, jos esimerkiksi on liikaa stressiä elämässä tai elää koko ajan kielteisessä ilmapiirissä, niin se voi vaikuttaa terveyteen ja se voi aiheuttaa ainakin päänsärkyä tai jopa hidastaa toipumista, jos on joku sairaus. Ainakin tämä tuli mieleen. Kyllä. Eli toi oli hienosti sanottu myös, että elämä kielteisessä ilmapiirissä tai jatkuva stressi voivat aiheuttaa, sanoit sä, psykosomaattisia oireita Joo. tai... tai muita tai jotakin fyysisiä sairauksia. Kyllä. Joo, kiitos. Joo, ja Sveta, tervetuloa mukaan. Tervetuloa. Joo, me puhutaan teemasta terveys ja hyvinvointi ja kerrotaan. Onko vielä joku, mitä haluat lisätä tähän kohtaan A, mielenterveys? Vai mennäänkö eteenpäin seuraavaan? Selvä. Hyvä. No sitten ehkä Fosia, sä voisit sanoa, kumpi sua kiinnostaa enemmän, tämä teema B vai C, kauneus vai lääketeema? Mä valitsen C, minä ja Okei. lääketiet. Okei, sinä ja lääkkeet, joo. Ja nyt tehdään niin, että Fosia aloittaa ja Lena, sä voit vähän valmistautua siihen, että kommentoit asiaa Fosian jälkeen. Kyllä. Ole hyvä. Joo. Mun mielestä mä otin 2 vuotta sitten minun migreeni lääkettä ja olen saamaan kauten oksikerta ja tämä minun migreeni on pois ja tämä on vähän tehokas, ei ole paljon tehokasta, mutta tämä vuonna mä muuttunut minun migreeni lääkettä, koska viime vuonna mä ota lääkettä minun Pakistanissa kumppani ja nyt mä minun on lääkettä on valmis ja mä ota lääkärille aika ja hän antaa minulle on uusi lääkettä ja tämä lääkettä on myös ma minulle on esimerkiksi huono, koska tämä lääkettä tosi äärimmäiset tehokas. Joo, ja mä uksi lääkettä ja tämä jatkuva tehokas minulle on 3 päivää. Mä haluan nukumaan ja tosi väsynyt ja mä en heräsin amula tai en tehdä erilaisia tehtäviä kotona tai ulkona. Siksi minulla mun mielestä tämä lääkettä on ma ei ota ja tämä lääkettä mun ei kauta vielä ala kauta tämä lääkettä ja pois. Siksi ma en ota tämä lääkettä nyt. Joo, eli tämä lääke, tuossa oli
Mä menin vähän sekaisin tuossa, että ne on loppu ja sulla on lääkäri aika ja ne eivät ole sinun mielestä hyvät, eikö niin? Joo. Koska se on liian tai ne on tosi tehokkaat. Joo, Eli tosi tehokas. joo. Mä laitan näin. Eli ne on äärimmäisen tehokkaat ja 3 päivää haluan vain nukkua. Olen tosi Joo. väsynyt ja ei ole mahdollista kunnolla herätä. Joo, Joo, kyllä. eli pää jää ihan Ja semmoiseksi. esimerkiksi anxiety attacks. Ja minun pää ja mielani on tosi väsynyt. Ja haluan seuraava nukkumaan koko päivä. Joo. Suomeksi on sellainen sana kuin on tokkurainen, eli se pää on vähän niin kuin puoliksi unessa. Eli se Joo. pää on tokkurainen, eli Joo, kyllä. pää ja mieli on tosi väsynyt. Joo, hyvä. Mä Joo, kiitos. kiitos. Kiitos, Fosia. Siinä oli yksi näkökulma. Nyt Lena, sä voit täydentää ja kertoa sun näkökulman tästä aiheesta. Samasta aiheesta. Joo. Onneksi minä en käytä. Nyt meni ääni pois, Lena, jos puhut. Siellä oli jotain. Oletko sä ulkona tai mikrofoni meni pois päältä. Jos puhut, niin emme kuule. Kuulin sen verran, että onneksi minä en käytä. Ja sitten. Okay. Joo, en käytä paljon lääkeitä. Minä yritän syödä. Joo. Terveellisesti. Ja liikkua riittävästi. Joten minä sairastun harvoin. Mutta joskus minulla voi olla päänsä. Ja silloin minä otan lääkettä tietysti. Jossain vaiheessa minulla oli stressaava jakso töissä, ja joten minä otin ynilääkkeitä. Otin, oliko ylilääkkeitä, mitä lääkkeitä? Vai enemmän? Unilääkkeitä, uni. Oh, joo. Hyvä. Siinä on kaikki. Siinä kaikki. Okei. Kiitos. Joo. Ja mä luulen, että sä olet onnekas ja kaikki, jotka eivät tarvitse paljon lääkkeitä, niin on onnekkaita. Ja se on joskus voi olla päänsärkyä, silloin otat lääkettä. Ja sitten jos on joku erityinen spesiaalijakso. Hei, hyvä, kiitos Lena. Tämä oli myös yksi näkökulma. Ja nyt mä haluaisin, tässä on 2 tarinaa, jossa olette kertoneet teidän tämä tehtävän anto ohjaa sinut kertomaan sinun omasta, minä ja lääkkeet. Mutta nyt mä haluaisin vähän yhden pienen puheenvuoron tästä vielä ihan yleisesti, yleisellä tasolla. Mitä te ajattelette? Onko suhtautuminen lääkkeisiin muuttunut jotenkin? Syövätkö ihmiset enemmän vai vähemmän lääkkeitä nykyään kuin historiassa? Ja myös tuossa, kun Fosia kertoi, että sä hait erilaisia lääkkeitä Pakistanissa ja Suomessa, niin tulisiko tästä joku kommentti, että miten eri aikoina käytetään lääkkeitä ja ehkä eri maissa?
ihan kuka vaan, jos sinulla on tietoa tai kommentti tai kokemusta, niin sano. Nyt en sano nimeä, vaan jos jollain teistä on ajatus. Luen, että Suomessa on todella kylmää, koska enemmän asuun Vietnamissa, se on todella, kuumaa, ja siksi käyn Liisa kipulääkettä Suomessa, koska meillä on vatsa kipu joka kuukautta, ja siksi mun täytyy käyttää lisää kipulääkettä kuukautta. Ja sitten käyn ainakin 3 kertaa kuukausi. Mutta luen, että tarvitsen mennä tarvitsen osaa neuvoa lääkäristä, koska ja sitten tarvitsen tarkistaa terveysongelmaa, koska on tärkeämpi jos syyn lisää terveellistä ruokaa ja sitten vaita minun elämäntapa. Joo, toi oli kiitos. Kiitos Mai tästä näkökulmasta, koska en ole ajatellut, että myös ilmasto voi vaikuttaa siihen, että on kylmä tai kuuma sää, niin ja mun mielestä yksi, koska lääkettä on eri ja eri kumppanin nimi. Siksi mun mielestä eri metodi valmistautuu, siksi on myös vaikutuksia kaikki ihmiselle. Valmistusmetodit ovat erilaisia No. ja myös käytön metodit. Et Suomessa varmaan ainakin lääkärit eivät anna niin helposti lääkkeitä kuin monessa muussa maassa. Hyvä, kiitos. Hienoja puheenvuoroja. Ja nyt tosiaan ei tarvi vielä puhua mielipidettä, vaan nyt ihan voi kertoa omaa tarinaa. Mutta meillä on vielä yksi aihe, eli tuo kauneus ja minkälaisia rutiineja siinä on. Haluatko Sveta aloittaa? Minä pelkään, että vähemmän voin puhua. No, jos sitä haluat, niin sä voit sanoa vaikka vähän, ihan lyhyen puheenvuoron, ja voit sanoa sen, mitä sinä ajattelet, että voit. Ja sitten Maria, sä voit, hetkinen, joo, eikö niin? Maria ei ole vielä puhunut, niin joo. Sä voit jatkaa siitä. Eli Sveta aloittaa ja sitten Maria jatkaa. Sopiiko näin? Kyllä. No, minä luulen, jotta huolta kauneudestani täytyy ensimmäinen nukkua tarpeeksi. Täytyy tehdä physical harjoittelu. Pitää liikua enemmän, jotta olla hyvä kunnossa. On hyvässä kunnossa, joo. Ja luulen, että täytyy opiskelen uutta asioita.
Aina. Joo. Aina. Joo. Hyvä, hienoa. Mä lisään tänne alkuun vähän, että mä luulen, että kun vaikka huollan kauneuttani, mun täytyy ensinnäkin nukkua tarpeeksi, niin sitten siitä tulee sellainen sujuva lause. Vaikka näin. Joo. Ja nukkua Ja tarpeeksi. Joo. täytyy nähdä elämästä optimistisesti. Kyllä, täytyy ehkä katsoa, Katso. Joo, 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 joo. optimistisesti, kyllä, joo, hyvä, pystyit sanomaan paljon. Kiitos, kiitos Sveta ja Kiitos. Maria, voit jatkaa. Joo, kauneuksen varten minä yritän syödä terveellisesti. Esimerkiksi minä syön joka päivä kasviksia ja hedelmiä. Myös juon paljon vettä. Sen jälkeen minulla on sitä kauneiden hoito rutiinitapa, kuten minä käytän kasvovoidetta. Ja minusta on tärkeää, että nukuminen on tarpeeksi vähemmän 7 tai 8 tuntia päivässä. No, joo, vähintään. Myös hyvin ulkonäkö riippuu liikenneitä, esimerkiksi kävelemistä tai uimista. Joo, kävelystä tai uimista. Joo. Ja minä olen sitä mieltä, että esimerkiksi Suomessa sauna on tosi hyvä tapa kannattaa kauneusta. Hyvä, se voisi olla ehkä Joo, edistää edustaa, kauneutta. joo, Joo. kiitos. Edistää, tai sitten voisi olla sellainen ylläpitää, että jos sä Joo. olet jo kaunis ja haluat jatkaa, että sä olet kaunis, niin se voi olla myös ylläpitää. Edistää olisi niin kuin englanniksi olisi promote, mutta sitten ylläpitää on niin kuin jatkuu se sama, mutta molemmat sopii. Joo, okei, mahtavaa, kiitos. Haluatko joku lisätä tähän vielä vinkkejä tai näkökulman oman Haluatko Marina lisätä vielä jotakin tähän? Minä yritän. Joo. Voi pitää huolta kauneudusta esimerkiksi. Minulle on tärkeä hyvä uni. Minulle tärkeä 7 tunnin päivässä. Ihon hoito.
tarpeeksi liikenne, esimerkiksi liikenneharjoittelu, kuntosaliharjoittelu auttamaan minulle rentoutua ja rentoutua. Terveellinen ruoka, minun mielestäni terveellinen ruoka on tärkeä kaikille ihmisille. Se auttaa tuntua itse tavempaa. Se auttaa parantaa tuntua itse ja antaa paljon energiaa. Myös hiusten hoito, se on myös tärkeä asia. Kaikki. Joo, hyvä, kiitos. Kiitos. Ja nyt ihan kaikille kysymys tästä, että onko kauneuden hoito metodit tai se, miten suhtaudutaan kauneuteen, onko se muuttunut historiassa ja nyt? Onko se muuttunut tosi paljon? Mitä ajattelette? Kyllä, nyt on muuttunut. Miten se on muuttunut? Esimerkiksi vanhaa aikana me kautta mikä se on, kotiin produkti ja myös me kautta hyvä syömään, hyvä nukkumaan ja rentoutua. Ja myös on paljon erilaisia asioita kotona. Ja paljon liikunta, kuntosali. Ja myös nyt on tosi erilaisia produkteja tule ja voi kautta kaunin holta. Ja mun mielestä nyt myös voi kautta esimerkiksi talve, minun Pakistanissa voi ei kautta kaikki ihmisiä en vitamin D. Koska jos sinulla on ongelmia, siksi voi kautta. Täällä Suomessa on kaikki ihmisiä voi kautta vitamin D. Koska täällä Suomessa on pitkä aika en talvella ja aurinko ei tule ja myös mikä se on paljon kuukautta en 3 tai 4 kuukautta pehmiötä. Siksi voi kautta en vitamin D. Tosi tärkeä asia kaikki ihmisille. Se on Suomessa tärkeää kyllä. Joo. Eli on tullut paljon enemmän erilaisia tuotteita, jotka me voidaan ostaa erilaisia rasvoja tai ihonhoitoseerumeja ja on operaatioita ehkä enemmän kuin historiassa. Joo, hyvä. Hienoa, kiitos. Näistä kaikista teemoista tulee varmaan paljon vielä ajatuksia ja ehkä sinulla on joku, voi ehkä tämän videon alle kirjoittaa vielä sun ajatuksia, mutta tehdään niin, meillä on nyt vielä 5 minuuttia aikaa. Mä luulen, että mielipiteeseen meillä ei ole aikaa, mutta me voitaisiin ottaa yksi nopea dialogi tästä teemasta. Ja katsotaan, kuka me valitaan puhujaksi. Ja me tehdään ehkä se nyt sillä tavalla, että
Mulla on tuolla tämä dialogi, niin katsotaas, kuka ei ole hetkeen aikaan puhunut. Oisko Igor? Haluan, nyt sä joudut ehkä sellaiseen rooliin, missä sä et normaalisti ole. Okei. Sä olet nyt lääkärissä ja sä voisit katsoa tätä dialogia ja katsoa nämä ohjeet. Sä olet nyt varannut ajan lääkärille, mutta jostain syystä sä et voi mennä lääkäriin. Niin sun pitää vähän miettiä, että miksi sä et mene ja sä haluat vaihtaa sun aikaa. Tämä on semmoinen tosi, tosi tyypillinen dialogiaihe kielitesteissä. Niin katsotaan, miten se menee. Sisunautissa sivu 40, jos jollakin on kirja. Sano, kun olet valmis, niin mä puhun tämän dialogin nyt sun kanssa, niin me ehditään tämä tehdä rauhassa. No, okei. Okei, no niin, aloitetaan. Ja mä olen siis sun hoitaja nyt. Eli terveysasema Ikikunta, miten voin auttaa? No, moi, Igor Karhonen on tässä. Mulla on pieni ongelma. Mulla on huomenna vara-aika lakarille, mutta en voi tulla valitettavasti, koska mun lapsi sairastunut ja minun täytyy hoitaa häntä. Ahaa. Sanotko henkilötunnuksen, niin etsin sun ajan. Joo, kyllä 0412 85-0001. Okei, kiitos. Löysin ajan. Mille päivälle haluaisitte varata uuden ajan? Mulle sopii, jos me voimme varata aika ensi viikolla, esimerkiksi tiistaina iltapäivällä. Joo, katsotaas. Teillä oli tuo aika varattu lääkäri Miettiselle, mutta hän ei ole paikalla kyseisenä päivänä. Sopiiko, että vaihdetaan aika toiselle lääkärille? Täällä olisi silloin lääkäri virtavapaana. Joo, se sopiminen, kyllä sopiminen. Sukupuolta, joo, okei, okay, anteeksi. Se ei, mulla, haluan mennä miehen lakarille. Joo, mutta hän on kyllä nainen, Tiina Virta. Voi voi. No, okei. Okay. Me voi mennä myös naiselle. Joo, silloin on aika on samaan aikaan, eli 16.15, ja toinen aika oli se 17.30. Kumpi aika sopii teille paremmin? Ensimmäinen vaihtoehto, mutta en muistin tarkasti. Ja vielä. Joo, kiitos paljon avusta ja hyvää päivän jatkoa. Moi. Kiitos, kuulemiin. Joo, hyvä. Kiitos. Toi oli mutta tämä on tosi tärkeä myös kielitestissä, että jos siellä, mä laitan tuon vähän isommaksi, niin näette sen, että jos siellä on joku tällainen, mitä sä et itse koskaan kysyisi, niin siinä voi tulla vähän semmoinen shokkireaktio, että no mitäs mä tähän nyt sanon. Mutta tosiaan tuossa pitää sanoa myöntävä vastaus ja kysyä lääkärin sukupuolta, eli onko se... Mun täytyy kysyä. Okei. Joo, eli kyllä, Ennen varsin.
Niin, kyllä, myöntävä vastaus. Ja onko lääkäri nainen vai mies? Ja sä kyllä kerroit siinä ihan, sanoit, että jo, että mä mieluummin menisin miehelle. Mutta Joo. kysymys, ja sitten toinen juttu, toi kysy kellonaikaa. Kysy kellonaikaa. Eli Okei. mä sanoin kyllä jotakin siitä kellonajasta, mutta sä halusit vielä tarkentaa sen. Joo, vaan Okei. meni. Joo. Tässä. Joo, miten, mitä ajattelet, miten meni? No, ajattelin, että meni aika huonosti, koska en huomasi no, tämä Joo, joo. kysymyksiä ja nämä kysymyksiä, siksi en voi keskittyä Joo, mutta ei se. tarpeeksi, valitettavasti en tiedä Joo, miksi. joo. Mutta ei se ole mikään katastrofi, koska se riittää, että sä ymmärrät suurimman. Mä ajattelen, että ihan hyvin meni tämä itse dialogi. Se oli ihan sujuva ja sä voit reagoida. Mä uskon, että näistä vastauksistakin sä saisit kyllä jotakin pisteitä. Ei ehkä maksimipisteitä, koska sieltä puuttuu pieni osa siitä vastauksesta, mutta dialogitehtävässä myös ei tarvitse mennä paniikkiin, jos ei ihan saa kaikkea ihan oikein, koska ei se haittaa, se riittää, että siinä on 50%. Eli jos tarvitset 4 Niin, sieltä, hyvä neuvottelu. Joo. niin sitten sun tarvii saada vähän ehkä enemmän kaikki, mutta ihan sujuva dialogi se oli. Ihan Joo. ok. Kyllä, Hyvä. kiitos. Joo, mutta hei, kiitoksia kaikille. Tämän verran ehdimme tänään ja täällä tosiaan, jos sulla on kirja, niin täällä on lisää dialogeja. Mä voisin vielä ennen kuin me lopetetaan, niin näyttää teille, mistä löydätte nuo dialogit. Eli täällä meidän SoundCloudissa on Sisunautin, täällä on terveys- ja hyvinvointiluku playlist, niin täällä on dialogi 1, 2 ja 3, jos haluat harjoitella näitä. Tästä sä näet tämän yhden dialogin rungon. Se on lääkärissä ja sitten täällä on dialogi 2 apteekissa. Apteekkitilanne on toinen. Ja täällä on vielä kolmas dialogi laboratorion odotushuoneessa. Eli tässä kappaleessa oli 3 dialogia. Joo, kiitos, kiitos kaikille. Nyt on perjantai-ilta ja tämän enempää emme ehtineet tänään, mutta sitten olikohan se tiistaina jatkuu ja vaihdetaan seuraava luku. Meillä on viimeinen luku, työ ja koulutus, ensi viikolla sitten. Kiitos. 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 Hyvää viikonloppua Kiitos. kaikille. Oikein hyvää viikonloppua kaikille. Kiitos. Kiitos. Moikka. Moi Moi. moi. Heippa.